Mites, otako kahvia? Juu, voin ottaa, kiitos. Tuosta. Jes, kiitos. Mites? Oot sä nähnyt tätä leffaa aikaisemmin? Oot sä kipeä vai? Miten sun ääni kuulostaa jotenkin tosi korkealta? Niin siis oot sä nähnyt tätä leffaa aikaisemmin? Tää on siis tää Edgar Wrightin ohjaama tää Cornetto-trilogian eka osa. Tossa on toi nää on nää päänäyttelijät tässä. Tässä on Nick Frost ja Simon Pegg. Ne pelaa pleikkarilla tässä näin. Simon Pegg täällä oli niin tässä Star Trekissa joskus. Joo, hei. Hei nyt, hei. Saman kaupaseltosin. Mä en tiedä missä mä oon. Mä en tiedä kuka mä oon. Missä mä oon? Kuka mä olen? Missä mä olen?